Mä syön leipää joka päivä. Ei se mikään näinhän ole. Leipää joka päivä mä vaan syön. Ja niitä maistelen jokainen ja syön leipää. Syön leipää. Syön leipää, se niin hyvä on. En pysty tehdä mitään muuta kuin syödä leipää. Leipää. Mä syön leipää joka päivä, eikä se maistu pahalta, kun siihen laittaa 5 kiloa voita. Leipä on niin hyvä, sitä voisin syödä loppuelämäni. 2 kiloa tullut lisää, kun olen maistellut niitä. Yeah. 2 kiloa lisää. Mut ei se haittaa. Mut sitä valitti sun isä. Leipää mä syön ja leipää mä teen. Leipää video tulee jee. Joo, ja mulla on vähän faneja. En tiedä tisaako ne mua, mut ei kiinnostaa. Mieti mitä sitä minä haluan. Tarinani lähti siitä kun söin leipää. 2 miestä tuli valita, että syön leipää. Mut ei sit kauheesti mua liikuttanut ees. Kaverin kanssa sit mietittiin, et se on ihan jees. Voita piste paremmaks. En tiedä miksi mua dissataan. Joo mä syön, leipä se on ihan jees vaan. Leipä mä syön ja leipä mä syön. Leipä niin mahtava on joka yö. Tein sitten biisin leivästä eikä se kiinnosta. Joo, tää biisi oli tässä. Syökää leipiä, se on hyvä ja ihan jee.